taas pelivuoro, hyvä haka huutaa kuoro. Hakan vuoro on taas näyttää taidot mestarin. Tervetuloa Hakan Mustavalko TV:n pariin. Veikkausliiga jatkuu huomenna maanantaina, kun FC Haka isännöi FC Honkaa täällä tehtaan kentällä. Tämänkertaiseen videoottelun ennakkoon on saatu Tuure Siirä. Moi moi. Moro moro. Sä tulit tälle kaudelle Hakan joukkueeseen, niin kysytään nyt alkuun, että miltäs meininki täällä Valkeakoskella on tuntunut ja onko viihtynyt? Ja... Oon kyllä viihtynyt ja hyvä ollut meininki. Meininkiä varsinkin nyt kun tänne ulos pääsee, kelit on kohillaan, niin oon kyllä nauttinut jalkapallosta erittäin paljon. Nyt on pakko muuten kysyä, kun oot siis edustit Ilvestä aikaisemmin ja tehtaan kenttä sitäkin kautta tuttu, niin miltä se nyt tuntuu? Oliko se aikaisemmin semmoinen niin kuin erityisen ikävä paikka varsinkin viime kaudella ja onko siitä nyt tullut semmoinen koti sulle? Viime kaudella mä en päässyt täällä pelaa, että mä olin loukkaantunut, mutta onhan se aina ollut vähän semmoinen, että katsomot lähellä ja yleisö seuraa niin kuin tunteella jalkapalloa täällä ja varsinkin vierasjoukkojen pelaajana, niin totta kai se on ikävä paikka pelata, kun sieltä tulee kommenttia katsomosta ja sitten katsomot on lähellä, niin on vähän niin kuin kotijoukkojen kannalta hyvä meininki. Joo. Ja nyt varsinkin sitten kotiavauksessa sä otit yleisö parhaalla mahdollisella tavalla puolelleen, että pääsit maalin tekemään. Se ei sulle mitään kauhean yleistä herkkua ole toi maalin tekeminen, niin miltä se tuntui? Mitä siinä oikein tapahtui? No joo, ei ole kyllä joka kautista herkkua edes, että en mä tiesi, meillä oli hyvä paine siellä vastustajan päässä ja olisiko siinä loukani puskenut sitten keskelle tuolle Huanille ja se siitä jotenkin vähän kimpoille tai sitten Huan syötti tarkoituksella, en tiedä. Mut sitten en ehtinyt paljon miettiä, että silmä kiinni sinne päin ja sitten pallo maalissa. Tietenkin pikku tuuletukset perään, kun harvinaista herkkua on, niin ei mitään. Siinä aika lailla, miten minä tilanteen näin. Muistaaks mä muuten oikein, lähtikö vielä huonommalla jalalla? Joo, kyllä. Sekin kyllä vielä. Joo, se siltä kyllä. Se vähän videollakin näytti, se oli vähän sellainen lainajalaka. Että ei ollut ihan paras tekniikka, mutta eihän sitä. Sillä ei ole väliä, kun pallo on maalissa. Niin, että on perusteella voit kyllä kokeilla toisenkin kerran. Kyllä, kyllä. Sä mietit, muistaakseni Aamulehden haastattelussa sä vähän niin kuin harmittelit jälkeen, että toivottavasti kukaan ei pahastunut, kun Oulussa 5 kautta vietit aikoinaan ykkösessä. Niin, tuliko siitä jälkikäteen mitään sanomista? No kyllä, sieltä AC Oulu puolelta muutama sanoi sitten, että menit sitten tuulettaan ja kai siellä Oulun ottelu raportissakin oli sitten jotakin siitä ollut, mutta kai ne ihan hyvällä sitten jälkeenpäin, että ne tietää myös, että en ole ihan hirviänä sielläkään heilutellut maaliverkkoja, niin ehkä ne ymmärtää, antaa niin, anteeksi. Niin ja sit on siis hei 8 vuotta. Juu, come on, eikä nyt enää voi. Joo, ei kai. Joo. Tai en mä tiedä, onko siitä olemassa joku kirjoittamaton sääntö vai onko se niinku koko peliuran loppuun asti sitten, että entistä joukkuetta niin, vastaan ei saisi tuulettaa? En tiedä. Kyllä mä oon. Totta kai se on semmonen kunnioitus tietenkin ja sille, että jos ei tuuleta, mutta en mä oon ikinä pahalla kattonut niitä. Ellei nyt mene fanien eteen polvillaan liukuun, niin ei siinä, jos itse vähän nauttii siitä omasta maalista, jos joku mielen pahoittaa, niin ei sille voi mitään. Kyllä. No mites jos mietitään Hakan alkukautta, nyt on 2 ottelua takana Veikkausliigassa 1 piste, niin miten sä näet, miten peli on nyt kehittynyt ja näetkö sä, paljon puhuttiin nimenomaan tästä, että ulkokentille päästiin myöhään, niin onko tässä tämän viimeisen 2-3 viikon aikana tapahtunut iso kehittymistä pelissä? No, totta kai toivotaan, että pelissä sitten aina niin kuin paremmin suoritetaan, mutta kyllä mulla on niin kuin semmoinen fiilis, että me ollaan tosi paljon valmiimpia niin kuin peleihin tällä hetkellä, että se, että tulee pieneltä alueelta ja sitten Seinäjokea vastaan, kyllä se oli vähän semmoinen, se tuli silmille, mutta niin kuin vaikka Oulua vastaan, niin ei siinä mun mielestä enää mitään niin kuin jäänyt niin kuin tilaa selittelyille, että oltiin kyllä niin kuin valmiina ja tosi hyvät puitteet täällä päästy isolla kentällä reenaan ja kotikentällä, niin
kyllä, kyllä me ollaan valmiita huomenna pelillä. Ricardo Duarte oli sen Oulu-pelin jälkeen sitä mieltä, että he hävisi sen pisteen, vaikka tulivat takamatkalta kiinni, niin mitäs sä näet, oliko se Hakalta hävitty 3 pistettä vai voitettu tasuri? Hävitty 3 pistettä, että kyllä niinku, jos halutaan niinku menestyä ja varmaan joka ikinen jätkä tässä joukkueessa haluaa menestyä, niin kyllä tommoset niinku 2 maalin johtoasemat pitää pystyä niinku 3 pisteeksi niinku säilyttää ja pitämään niinku sen voiton, että kyllä me se mentiin itse vähän puppeloimaan. No huomenna maanantaina tosiaan tulee Honka vastaan. Honkaa veikattiin HJK:n pahimmaksi haastajaksi, mutta heilläkin lähtenyt vähän nyskähdellen käyntiin. Niin mites sä näet, kuinka paljon oot keskittynyt ja perehtynyt Honkan peliin? Miltä se on näyttänyt nyt alkukaudesta? Hyvinhän ne pelaa, kai ne otti tuossa tärkeä voito KuPSista justiin. Ja siellä on nuoria jätkiä ja energistä tekemistä ja ne kyllä pelaa ihan nättiä jalkapalloa. Että hyvä joukkue, mutta me lähdetään nauttimaan haasteesta ja voittamaan. No millaista ottelua odotat? Mihin tulee ratkeamaan? Tai mitä Hakan tarvii tehdä hyvin, että se voitto tulee? No oma pää puhtaana, niin eiköhän me sitten voitto oteta. Loppuun vielä, sanoppa sitten maanantai-peli, niin sano yksi syy, miksi kannattaa Tehtikselle tulla huomenna katsoa Hakan ja Hongan välistä kamppailua. Koska me annetaan huomenna kaikkemme ja otetaan 3 pistettä. Jätetään kotia 3 pistettä. Tyrkää. Näin kuulitte. Tuure lupaa 3 pistettä. Se vaatii teidän tukea. Maanantai on nyt todellakin pelastettu. Sillä pelataan Veikkausliigaa kello 18.00 alkaen tällä tehtaan kentällä. En halua sanoa tätä, mutta jos et pääse paikalle, niin sitten Ruutu Plussasta vähintäänkin ottelu seurantaa. Paljon kiitoksia Tuure tästä näin ja tsemppii huomiseen. Kiitos paljon. Haka näyttää, ken on suurin, siinä onkin miettimistä muille kerrakseen. Hei, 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 Haka pelaa, eikä pelkää, antaa aina muille selkään.